Huomenta vaan kaikille, ja tosiaan Aune minut hienosti tuossa esitteli. Ja nuorisorikollisuus tosiaan on ollut semmoinen oma tutkimusteema ja rikosten sovittelu, ja sen takia tämän päivän teema tuntuu erityisen sopivalta kyllä itselleni. Ja eli tuossa on mun hieman omaa esittelyä vielä. Tosiaan väittelin 2010 ja 2013 sitten sain dosentuurin, ja yksi dosentuurialueista on nimenomaan restoratiivinen oikeus, joka on rikosten sovitteluun kytköksissä oleva tämmöinen akateeminen teoria, niin kuin teistä varmaan moni tietääkin. Ja toinen tosiaan mun tämmöinen pitkäaikainen tutkimusteema on rikollisuuden taustatekijät. Ja mä hieman kerron niistäkin, koska tämän päivän teema kuitenkin on nuorisorikollisuus. Ja sitten hieman yritän löytää kytköksiä näiden taustatekijöiden ja sovittelun välillä. No ensin mä voisin ihan lähteä niin kuin perusteista liikkeelle tavallaan, että mistä me niin kuin puhutaan, kun puhutaan nuorisorikollisuudesta. Ja tieteessähän kaikki on kiinni määritelmistä. Ja kuten on yleisesti tiedetty, niin Suomessahan 15 vuotta on rikosvastuuikäraja, ja se on niin kuin juristeille se, johon huomio heti kiinnittyy. Mutta se on kuitenkin vain pieni osa tätä kokonaisuutta, jos ajatellaan lasten vastuutta omista teoistaan, eli vahingonkorvausvastuu ei tunne ikärajaa, mikä on ehkä hieman yllättävääkin. Mutta siinä on laki aika sellainen tulkinnanvarainen, että ei ole mitään sellaista tiukkaa määritelmää, milloin se vastuu sitten alkaa. Että viime kädessä se punnitaan tapauskohtaisesti, että mikä harkitaan kohtuulliseksi. Ja Suomessa on jopa ihan 7-vuotiaitakin tuomittu korvaamaan aiheuttamia vahinkoja. Joo, mutta myös alle 15-vuotiaana sitten on muunkinlaista vastuuta, eli lastensuojelu tietenkin on sitten se sektori, mikä kiinnittää huomioon alle 15-vuotiaisiin rikoksentekijöihin. Ja tietenkin rikosten sovittelu on myös yksi hyvä interventio, joka ei tunne ikärajoja. Et sitäkin on hieman pohdittu, että missä iässä sitten sovittelu voisi alkaa. Mutta jos ajatellaan, että lain mukaan 7-vuotiaskin on voitu tuomita korvaamaan aika isojakin vahinkoja, niin kyllä se varmaan sitten myös sovittelu vähintäänkin siinä iässä saa alkaa. Ja en malta olla sanomatta, vaikka se tulee tuolla mun myöhemmissä dioissa, että kyllähän nykyään sovitellaan jo ihan päiväkodeissakin. Maija Jellin siitä puhuu, että vähän hassua ajatella, että sovittelulle olisi sitten jotain korkeampaa ikärajaa kuin ihan päiväkoti-ikää. Tästä mä olen pitänyt yhden esityksen lasten vahingonkorvausvastuusta ja tutustuin silloin Sami Mahkosen kirjoituksiin, ja hän ehdottaa, että ei aina edes 10-vuotiaskaan voi niin kuin ymmärtää sitä sovittelusta niin kuin tehtävää oikeustointa. Mutta että kun ajatellaan, että Maija tänään varmaan puhuu, että kyllä lapsetkin niin kuin asioita aika paljon ymmärtää ja osallistua, ja heidän pitääkin saada osallistua, niin mielestäni Mahkonen siinä oli hieman liian varovainen. Ja sitten semmoinen, että kyllähän myös alle 15-vuotiaiden rikokset tutkitaan, että heidän osalta poliisi tekee esitutkinnan, mutta sitten vaan todetaan jossain vaiheessa rikosprosessia, että ei ole rangaistusvastuuta, ja sitä ei viedä sitten eteenpäin. Sitten näitä muitakin ikäluokituksia on rikoslaissa, eli jos rikos on tehty yli 15-vuotiaana, mutta kuitenkin alaikäisenä, niin silloin käytetään lievennettyä rangaistusasteikkoa, ja erityisesti yritetään välttää ehdotonta vankeusrangaistusta. Ja sitten nuoruus on myös sellainen yksi peruste, millä oikeusviranomaiset eri vaiheissa oikeusprosessia voi luopua enemmistä toimenpiteistä, eli syyttäjä voi jättää syyttämättä ja tuomioistuin tuomitsematta. Ja poliisikin voi sitten omaa tutkintansa rajoittaa. Ja yksi semmoinen tärkeä periaate, josta on pitkään puhuttu nuorten kohdalla, jos nuoret on syyllistynyt rikoksiin, että sen seuraamuksen pitäisi tulla mahdollisimman pian. Ja sehän on ollut yksi semmoinen helmasynti tavallaan meidän virallisessa rikosoikeusjärjestelmässä, että nehän kestää ihan älyttömän kauan nuo viralliset prosessit. Ja siinä on yksi semmoinen kohta, mihin sovittelulla on paljon tarjottavaa. Yksi semmoinen probleema tässä virallisessa järjestelmässä. Sitten vielä puhutaan nuorista rikoksentekijöistä, ja lain mukaan he on sellaisia, jotka on ollut teon tehdessä alle 21-vuotiaita, mutta kuitenkin 15 täyttäneitä. Ja heidän kohdallaan sitten on tällainen säännös nykyään, että heistä tehdään semmoinen olosuhdekartoitus, jos se rikos on ylittää niin kuin tietyn vakavuusasteen.
No sitten mä voisin kertoa vähän, että mitä me tiedetään nuorisorikollisuudesta, semmoinen niin kuin pähkinänkuoressa lyhyt esitys siitä johdantona tähän sovitteluteemaan. Ja se on tullut noista mun omista tutkimuksista ilmi, osittain niistä meidän omista empiirisistä aineistoista ja sitten kirjallisuudesta, kun olen niin kuin muihin vastaaviin tutkimuksiin perehtynyt. Niin yleensäkin sellainen, että nuorisorikollisuus on kuitenkin aika erilainen ilmiö kuin aikuisrikollisuus. Ja nuorena paljon useampi ihminen osallistuu rikoksen tekoon kuin taas aikuisissa. Et silloin se niin sanottu rikollisuuden prevalenssi kohoaa siinä noin 17-vuotiaana ehkä. Riippuu vähän tutkimuksista, mutta se on semmoinen yleinen havainto. Ja nuorena rikoksenteko on yleensä aika monimuotoista, että ei voida vielä sanoa, että olisi juurikaan mitään erikoistumista tiettyihin rikostyyppeihin. Sen sijaan aikuisena sitten saatetaan erikoistua esimerkiksi taloudelliseen rikollisuuteen tai vaikkapa perheväkivaltaan tai huumerikollisuuteen. Ja sitten samalla tavalla motiivit on hyvin monimuotoisia nuorilla, että ne voi olla ihan järjettömiäkin, että osallistutaan vaan porukan mukana rikoksiin, halutaan saada vaihtelua, jännitystä elämään, halutaan näyttää muille. Et siinähän on semmoinen evoluutiopsykologinenkin selitysmalli, että halutaan tehdä vaikutus vastakkaiseen sukupuoleen. Ja sitä aika paljon niinku kritisoidaan tämmöiseen, mutta kyllä se niinku jollain tavalla saattaa jotain kertoa, koska kuitenkin tämä rikollisuuden ja nuoren iän yhteys miehillä on universaali ilmiö. Et siihen ei niinku liity semmoiset kulttuuriset erityispiirteet niin kuin suuressa mittakaavassa. Ja sitten se, mikä on myös hyvin niin kuin tunnusomasta nuorisorikollisuudelle, että se on usein ryhmäkäyttäytymistä. Ja aikuisena sitten on myös enemmän semmoista yksilörikollisuutta. Joo, tosiaan rikollisuuden yleisyys kohoaa selkeästi nuoruusiässä. Se on tämmöinen universaali ilmiö. Ja kun on tehty pitkittäistutkimuksia, joissa on seurattu samaa kohorttia eri ikävaiheissa, niin eri maissa on havaittu, että siinä suurin piirtein 17 vuoden iässä rikospiikki on niin kuin kaikkein korkein. Ja se näkyy myös esimerkiksi poliisitilastoissa. Että se ei niin paljon riippu siitä menetelmästä, millä rikollisuutta on mitattu, mikä kertoo, että siinä on varmaan joku todellinen ilmiö, että tutkimus on pystynyt tavoittamaan todellisuutta. Ja sitten toisaalta niin kuin kriminologit myös tietää sen, että tämmöinen fyysinen väkivalta tavallaan on ihan yleisintä parivuotiaana. Että silloinhan lapset on ihan holtittomia ja he saattaa mäiskiä toisiaan ihan estottomasti. Mutta tietenkään se ei ole niin kuin rikosoikeudellisesti tai sovittelukannalta niin kiinnostavaa, koska lapset ei sillä vaiheessa ole vielä syyntakeisia kuitenkaan. Eikä pysty tekemään niin vakavia tekoja. Ja sitten sekin täytyy taas muistaa, että vaikka nuoriin monesti kiinnitetään huomioon, kun puhutaan rikollisuudesta, niin kyllä aikuiset kuitenkin kokonaisrikollisuudesta tekee isomman osan. Ihan siitä syystä, että heitä on väestössä enemmän, vaikka nuorena rikollisuus onkin sinänsä yleisintä, jos ajatellaan sitä ikäryhmän kokoa. Ja sitten rikoslajit hieman eroaa nuorena ja aikuisena. Ja aikuisena esimerkiksi on mahdollisuus tehdä vähän isomman luokan talousrikoksia kuin nuorena. Että se voi johtua ihan tämmöistä tilaisuusrakenteistakin. Sitten kun mä kerroin tästä iän ja rikollisuuden yhteydestä, niin mä näytän tuosta tuommoisen kuvion, joka on meidän omasta pitkittäistutkimuksesta, jossa me seurataan edelleenkin 81 vuonna syntyneitä suomalaisia. Niin tuossa on tuo sininen jana, on kuva poikia ja punainen tyttöjä, ja siinä mun mielestä näkyy aika kiinnostavalla tavalla sukupuolten välinen ero, joka saattaa viitata juuri tähän tämmöiseen evoluutiopsykologisen selitysmalliin jopa. Eli pojilla pelkästään rikollisuus pomppaa tuossa myöhäisteini-iässä. Ja sitten se laskee, eli toi mielenkiintoista, että meillä toi tarkastelujakso oli 15-30 vuotta, tai 29 vuotta oli se, kun viimeinen tieto oli niin kuin siltä koko porukalta. Koska ihmiset oli syntynyt vähän eri vaiheessa sitä vuotta 1981. Ja siinä vaiheessa se rupeaa olemaan niin kuin samalla tasolla kuin tuossa, kun lähdettiin tarkastelemaan rikollisuutta. Että rikollisuus vähenee ja sitä ei oikein tiedetä, että onko se niin kuin ihan luonnollinen kehitys. Ja hyvin mahdollista, että on. Ja sitä on ehdotettu, että ei kannata sitten olla mitenkään ylimitoitettuja myöskään niin kuin rikosoikeuden seuraamukset, koska ne saattaa jopa hankaloittaa semmoista normaalia
kehittymistä ja aiheuttaa semmoisia ongelmia, jotka saattaa jopa niin kuin pitää ihmisiä sillä rikollisella uralla, kun he ei pääse siitä pois sille laillisin keinoin. Eli on ehdotettu, että tuossa tapahtuu ihan semmoista normaalia niin kuin kypsymistä. Tulee järkeä päähän ja tämmöisiä erilaisia sosiaalisia siteitä. Mennään naimisiin, hankitaan lapsia, rupeaa kiinnostaa jo työpaikalla suoriutuminen ja tämmöiset konventionaaliset arvot voi tulla niin kuin aika tärkeäksi siinä 20 jälkeen, joka sitten ehkäisee luonnollisesti rikosten tekoja. Se on aika semmoinen uskottava selitys mielestäni. Joo, tähän mä olen sitten tiivistänyt jotakin keskeisiä kriminologisia totuuksia. Jos tieteessä nyt voi totuuksista puhua, niin nämä on sellaisia, jotka on saanut tukea hirveän monista eri tutkimuksista. Ja tämä antaa semmoista tiettyä kontekstia, kun me puhutaan nuorten rikollisuudesta, että minkälaiseen yhteyteen ne teot voidaan asettaa. Niin rikollisuushan on vaan niinku sellainen tietty antisosiaalisen käyttäytymisen muoto, joka on määritelty rangaistavaksi rikoslaissa. Ja tietyt rikokset on kyllä aika niin kuin kattavasti eri valtioissa, eri paikoissa, eri aikoina rangaistavia. Mutta sitten on myös semmoisia tekoja, jotka vaihtelee. Psykiatrit, mä olen tehnyt psykiatrien kanssa yhteistyötä, niin he puhuu yleisesti tämmöistä enemmän niin kuin antisosiaalisesta käyttäytymisestä. Mut juristit tietysti on enemmän kiinnostunut siitä, että mikä lain mukaan on rikollista. Mutta mun mielestä, jos halutaan ymmärtää sitä kokonaisilmiötä, niin on hyvä tietää tämä kokonaisuus. Eli antisosiaalinen käyttäytyminen muodostaa sellaisen ison kokonaisuuden, josta osa on rikoksia ja osa sitten jotain muita luvattomia tekoja, vaikka luvaton poissaolo koulusta tai kotoa karkaaminen tai jotain sellaisia, jotka ei välttämättä ole rikoslaissa. Ja se, mikä on mielenkiintoista, niin eri ikävaiheissa sitten sellaiset ihmiset, joilla on sellainen selkeä antisosiaalinen taipumus, niin he tekevät erilaisia tekoja. Ja se vähän muistuttaa sellaista ikään kuin porttiteoriaa tavallaan, että yleensä on niin, että jotka on tehnyt vakavia tekoja, niin heillä on taustalla jo paljon niin kuin semmoisia ennusmerkkejä, että on tehty lievempiä tekoja aikaisemmin. Että kun äsken puhuin, että antisosiaalinen käyttäytyminen on hyvin yleistä jo niin kuin ihan parivuotiaana, niin silloinkin voi niin kuin nähdä lapsissa semmoisia tiettyjä temperamenttieroja, että jotkut on niin kuin vaikeampia kuin toiset, että vaikka se kuulostaa ehkä vähän tylyltä sille arvioida, niin kyse on ihan tämmöinen kehityspsykologinen havainto tutkimuksista. Ja sitten pikkuhiljaa tulee mukaan niin kuin erilaisia omaisuusrikoksia, eli puhutaan tämmöistä varastamisen vaiheista, jotka on aika yleisiä siinä. Joskus kun mennään yläkouluun vaikka, niin voi tulla tämmöisiä myymälävarkaus. Episodeja ja sitten niistä voi tulla vähän isompiakin varkauksia, jos se rikollisuus jatkuu ja sitten voi tulla mukaan väkivaltaa ja sitten kun perustaan perhe, niin se väkivalta sitten voi ilmentyä siellä perhekontekstissa ja sitten jos ollaan mukana työelämässä, niin sitten siellä saadaan tehdä erilaisia petoksia ja talousrikoksia. Ja tosiaan kun on voitu havaita, että lapsinakin voi olla melko varhain jo nähtävissä sellainen erilainen temperamentti, niin Uudessa-Seelannissa on tehty muutama aika kuuluisa pitkittäistutkimus ja niiden perusteella havaittu, että jopa jo 3-vuotiaana temperamentin perusteella on pystytty havaitsemaan tai niin kuin ennustamaan sitä, että minkälaisia ongelmia saattaa aikuisiällä tulla. Ja aikuisia ongelmat siinä tutkimuksessa oli nimenomaan rikollisuutta tai mielenterveyden häiriöitä. Puhuttiin semmoista under controlled temperament, Christchurchin tutkimus. Ja sitten sellainen yksi hyvin selkeä kriminologinen totuus on se, että mitä aikaisemmin nämä ongelmat ilmenee, niin sitä vaikeampi tavallaan on se ennuste. Eli varhain alkavat ongelmat ennustaa pitkää rikosuraa ja sitten toisaalta taas pitkä rikosuraa ennustaa sitä, että siellä on mukana myös vakavampia tekoja. Että tämmöinen varhaisen aloittamisen merkitys on havaittu esimerkiksi Jyväskylän pitkittäistutkimuksessa, jota on Lea Pulkkinen vetänyt. Ja sitten puhutaan sellaista tietynlaista paradoksista kriminologisessa tietämyksessä, että vaikka varhaiset käytösongelmat ennustaa myöhempää rikollisuutta, ne on niin kuin, ja aikaisempi rikollisuus on ehkä paras, kaikista voimakkain myöhemmän rikollisuuden ennustaja, niin kuitenkaan sitten kaikista niistä, jotka
jotka tekee lapsena rikoksen, niin he ei kuitenkaan jatka sitä. Ja sitten jos ajatellaan vakavia rikoksentekijöitä aikuisina, niin heillä suurimmalla osalla on ollut nähtävissä jotain ennusmerkkejä. Mutta pitää erottaa se, että on erilaisia rikoksentekijöitä ja kaikilla se ei niin kuin johda mihinkään vakavaan ja pitkään rikosuraan. Ja siinä voi olla tärkeää se, että minkälaisia suojaavia tekijöitä ihmisillä on. Että voidaan puhua riskitekijöistä ja suojaavista tekijöistä ja on tärkeää hahmottaa se kokonaisuus. Ja ne suojaavat tekijät ei välttämättä ole mitään kauhean niin kuin monimutkaisia, että se voi olla, että lapsella on yksikin sellainen aikuinen, joka hänestä huolehtii ja jonka lapsi kokee turvalliseksi, niin se voi jo auttaa häntä niin kuin kehittämään sellaista sosiaalista käyttäytymistä ja pysymään erossa vakavammista ongelmista. Jos sit puhuin noista Uuden-Seelannin pitkittäistutkimuksista, niin se temperamentin osuus tuli sieltä Christchurchin tutkimuksesta ja toinen, joka ehkä on vielä kuuluisampi, on tämä Dunedin tutkimus. Ja sieltä on peräisin tällainen yksi kaikkein niin kuin laajimmin ehkä siteerattu kriminologinen peruslöydös. Ja hieman kyllä keskustellaan sitä, että kuinka paljon pitkälti se pitää niin kuin paikkansa todellisuudessa, koska kaikki tämmöiset kahtiajaotteluthan kuitenkin on yksinkertaistuksia. Mutta kyllä tämä antaa mun mielestä jonkunlaisen semmoisen näppituntuman tai työkalun ymmärtää, että on erilaisia rikoksentekijäryhmiä. Ja tämä ryhmittely on mun mielestä semmoinen kaikkein niin kuin selkeä ja mielenkiintoisia. Se on kyllä saanut varsinkin sitä Dunedin tutkimuksesta tukea, että se nousee sieltä pitkittäistutkimusaineistosta. Eli Terry Moffitt, joka on tämän tutkimuksen voimahahmo, niin hän on jaotellut nuorisorikollisuuden tai yleensäkin tämmöisen antisosiaalisen kehittymisen kahteen pääkategoriaan, että on sellaisia ihmisiä, joilla havaitaan semmoinen kroonisempi antisosiaalisuuden ulottuvuus heidän käyttäytymisessä, joka ilmenee jo hyvin varhaisella iällä ja sitten se jatkuu myös aikuisena. Ja tästä ryhmästä suurin osa on poikia. Ja tälle ryhmälle voi olla ominaisia semmoiset erilaiset riskitekijät, että ihan tämmöiset biologiset, geneettiset riskitekijät voi olla siellä pohjalla. Ja sitten kun niihin vielä yhdistetään sellainen epäsuotuisa kasvuympäristö, mikä käytännössä aika usein nämä eri ongelmat sitten kuitenkin kohtaa. Ja se kokonaisuus sitten vaikuttaa siihen, että se ennuste on huonompi. Ja tällaiset lapset, joilla on jo lähtökohdat aika heikot, niin he ei myöskään sitten opi semmoisia normaaleja sosiaalisia taitoja. Puhutaan psykologiassa tämmöisestä sosiaalisaatioprosessista, joka näillä henkilöillä sitten häiriintyy. Ja se vaikeuttaa sitä heidän pääsemistä irti rikollisesta elämästä. Mutta tällaisia ihmisiä on kyllä aika vähän, tai alle 10%, mutta kuitenkin, että kyllä se varmaan niin kuin myös sovittelutoiminnassa voi tulla esiin. Että osa on sellaisia, joilla on ne lähtökohdat heikommat ja on se antisosiaalisuus, on niin kuin sellainen pidempi ongelma heidän elämässä. Mutta sitten paljon yleisempää on se, että nuoruudessa osallistutaan rikosten tekemiseen. Ja niin kuin näytin sen kuvion, jossa rikollisuus kohoaa nimenomaan niin kuin nuoruudessa, niin se kertoo siitä, että on tullut mukaan rikoksentekijöihin paljon sellaisia ihmisiä, jotka ei muuten ole niin kuin osoittanut ongelmia lapsena, eikä he sitten myöhemminkään, että he pääsee eroon siitä rikollisesta niin kuin käyttäytymisestä. Ja voidaan sanoa, että se on jopa melko normatiivista tietyssä iässä, varsinkin pojilla, tehdä jonkunlaisia lieviä rikoksia. Ja tämän ryhmän rikollisuus onkin lievempää kuin tuon ensimmäisen ryhmän. Ja tässä sen syytekijöissä painottuu enemmän semmoinen sosiaalinen kaveripiirin vaikutus kuin mikään niin kuin tämmöinen biologinen tai geneettinen selitysmalli. Ja tämän tyyppinen rikollisuus, siinä painottuu enemmän omaisuusrikoksista, sellainen tietynlainen kapinointi vallitsevia olosuhteita vastaan ja vanhempaa sukupolvea vastaan. Se on siinä mielessä jopa ihan semmoinen hyvä kehitystä eteenpäin vievä asia yhteiskunnassa. Ja näillä lapsillakin, että se on semmoinen tietty itsenäistymisen niin kuin menetelmä, jopa se tietty aggressiivisuus. Ja nämä henkilöt nimenomaan pääsee sitä aika helposti irti tästä rikollisuudesta, koska heillä on lähtökohdat elämässään olleet kunnossa.
Mutta sitä heidän niin kuin irtautumista rikollisuudesta saattaa just häiritä, jos se rikoksen tekoon suhtaudutaan liian vakavasti, jos siihen kohdistetaan semmoisia varsinkin rikosoikeudelliset sanktiot, jotka sitten hankaloittaa elämään liiaksi. Vaikka se ei tarkoitakaan, että niitä rikoksia ei pitäisi ottaa vakavasti, mutta että niiden reagointitapojen pitää olla semmoisia rakentavia, joilla ei niin kuin aiheuteta kohtuuttomasti myöskään niin kuin häiriötä semmoiselle normaalille ihmiselämälle. Sitten tässä on vielä jotain tuloksia meidän omasta tutkimuksesta, että kuinka yleistä nuorisorikollisuus on. No pojista 16-20-vuotiaana, se oli se meidän ensimmäinen tiedonkeruujakso, niin 23% oli rekisteröity rikoksesta poliisirekisteriin. Sehän on aika iso luku. Ja sitten oli vielä jätetty pois lievemmät tämmöiset liikennerikkomukset. Mutta ei se mitenkään hirveästi ero muista vastaavan tyyppistä tutkimuksista. Että niin se vaan on. Ja sitten kun me ollaan jatkettu sitä tiedonkeruuta 30-vuotiaaksi asti, niin silloin jopa yli puolet miehistä kuuluu poliisirekisteriin. Ja naisista vaan olikaan se 20%. Mutta se mikä on niin kuin mielenkiintoista on toi, kun tutkitaan, että kuinka aktiivisia rikoksentekijäryhmiä tästä porukasta sitten löytyi, niin suurin osahan on semmoisia, jotka tekee vain muutamia rikoksia. Mutta toi oli kaikki kiehtovin ryhmä tavallaan niin kuin tutkimuksellisesti, ja jos halutaan niin kuin kehittää interventioita, niin ne, joilla on yli 5 rikosta, ja niitä oli 4% tästä, ja nämä oli vain poikia nyt tässä vaiheessa. Niin tämä 4% teki yli 70% kaikista rikoksista, että havaittiin tämmöinen hyvin voimakas kasautuminen, joka on havaittu kyllä muissakin tutkimuksissa, mutta tämä oli niin kuin ehkä vielä vahvempi. Ja sitten kun ollaan jatkettu tätä tutkimusta, niin kyllä tämä kasautuminen on semmoinen hyvin selkeä ja kiinnostava havainto. Ja sitten rikollisuus siis kasautuu, mutta myös erilaiset taustaongelmat kasautuvat ja just tälle samalle porukalle. Eli meidän tutkimuksessa tutkittiin 8-vuotiaana mitattuja psykososiaalisia taustatekijöitä ja sitten 18-vuotiaana oli seuraava tiedonkeruu. Ja melkeinpä voi sanoa niin, että melkein kaikki ongelmat, mitä me vaan keksittiin ottaa mukaan tähän tutkimukseen, oli tilastollisesti yhteydessä rikollisuuteen. Ja tilastotieteilijät piti tätä todella niin kuin palkitsevana projektina, että kerrankin löytyi semmoisia hyvin vahvoja yhteyksiä. Tutkimuksellisesti niin kuin hyvä teema, mutta on se tietysti vähän surullinen se kuva, minkä tämä antaa näistä ihmisistä, jotka on ajautunut rikosten teille ja varsinkin, jotka tekee niin kuin enemmän rikoksia. Et voi sanoa, että semmoinen nyrkkisääntö niistä löydöksistä oli, että mitä enemmän rikoksia henkilöllä on, niin sitä enemmän oli myös taustaongelmia. Ja tuossa on tommoinen aika synkkä lista niistä ongelmista, jotka oli yhteydessä just tähän rikosaktiivisimpaan ryhmään. Eli joilla oli nuorisorikoksia, siis 16-20-vuotiaana tehtyjä rikoksia, yli 5. Eli heillä oli niin kuin tunnusomasta ongelmat eri elämän alueilla, perheessä, koulussa, työelämässä, jossa siellä oli mukana 18-vuotiaana. Sitten 18-vuotiaana tuli mukaan päihteiden käyttö myös ja sitten erilaiset psykiatriset ongelmat. Ja sitten me tutkittiin myös psykiatrisia diagnooseja, jotka nämä pojat oli sitten saanut, kun he meni kutsuntoihin ja palvelukseen, niin myös psykiatriset ongelmat korreloivat käsi kädessä rikosaktiivisuuden kanssa. Et kyllä se kuva, mikä tuli niin kuin rikoskäyttäytymisestä, niin on semmoinen, että se on niin kuin osa semmoisia muita psykososiaalisia ongelmia, eikä se niinkään kerro sellaisesta, niin kun rikosoikeudessa monesti ajatellaan, että rikollisuus olisi jotenkin valinta tai semmoinen, että se perustuu jonkunlaiseen punnintaan, että kannattaako rikos ja millaisia ne rangaistukset on, niin nämä henkilöt on kyllä sellaisia, että ne ei varmaan kauhean hyvin tunne Suomen rangaistuskäytäntö esimerkiksi, että miten ne siellä oikeuksessa opetetaan laskemaan ne rangaistukset yhteen esimerkiksi. Että enemmän se kertoo semmoista yksilön niin kuin elämänhallinnan ongelmista, jos ajautuu rikoksiin. Se on niin kuin tämmöinen tutkimuksellinen johtopäätös mielestäni. Ja tässä on vielä listattu niitä eri ongelmia, mitkä oli, että kun mä laitoin sitten, luokittelen rikoksentekijät niin, että oli semmoista niin sanotut pulmuset, joilla ei ollut mitään rikosmerkintöjä. Sitten oli ne joilla oli 1-5 rikosta ja sitten sellaista, joilla oli yli 5 rikosta. Niin tuostakin havaitaan, että käytännössä kaikki nuo ongelmat, olipa ne mitattu sitten
8-vuotiaana, 18-vuotiaana tai sitten aikuisena sieltä armeijan rekisteristä, jossa oli psykiatriset diagnoosit, niin kaikkien yleisyys kasvoi, kun mentiin niin kuin ylöspäin näissä niin kuin rikoslukumäärissä. Sitten yksi kysymys, mikä kanssa kiinnostaa yleensä ihmisiä, että on, että miten nuorisorikollisuus on sitten muuttunut. Niin mä esitän tässä vaan muutaman tämmöisen löydöksen, mitä on saanut omissa tutkimuksissa, missä olen ollut mukana. Eli on tämmöinen kansainvälinen hanke, joka perustuu itse raportoidun rikollisuuden menetelmään. Eli on jaettu koululaisille kyselylomake, jossa he on saanut itse vastata, että kuinka paljon he on tehnyt erilaisia rikoksia. Ja vaikka tämä kuulostaa ehkä vähän epäluotettavalta, että kuka nyt tunnustaisi rikoksia, niin kyllä kun asia on tutkittu, niin ihmiset on yllättävänkin rehellisiä näissä asioissa, tai ainoastaan semmoisia vakavia rikoksia. Niissä oletetaan, että on semmoista aliraportointia. Mutta massarikollisuuden tavoittaa aika hyvin ja sellaiset muutokset, mitä siinä tapahtuu. Ja on kiinnostava aikasarja kerätty täällä Suomessa. 90-luvulla oli ensimmäinen tiedonkeruu ja sitten 2000-luvulla, tuossa näkyykin noin, ja 2010-luvulla. Ja tässä on ollut mukana, mä olen siis Turun yliopistossa ollut jo silloin, kun tehtiin 2000-luvun alkupuolella siinä tiedonkeruussa mukana. Ja sitten Optula, eli oikeuspoliittinen tutkimuslaitos, joka on nykyään Helsingin yliopiston alainen tämmöinen kriminaalipolitiikan instituutti, vai mikäköhän se nyt on se virallinen nimi, mutta Krimo on se lyhenne joka tapauksessa. Ja 2014 mä julkaisin nämä tulokset. Ja se, mihin mä erityisesti keskityin, oli tämä rikollisuuden yleisyys Helsingissä ja Turussa noina vuosina, ja niitä vähän vertasin. Ja siinä verrattiin näitä kaupunkia keskenään, mutta mä en nyt siitä niin paljon puhu, paitsi että Helsingissä oli kyllä enemmän nuorisorikollisuutta, sivuminen sanoen. Mutta enemmän nyt kerron tuosta, että miten se on muuttunut ajan myötä. Eli tässä on Helsingin toi tulos 92. 2006 ja 2013, niin mä oon sinisellä merkinnyt ne, joissa on rikollisuus vähentynyt, niin se on niinku tavallaan aika hyvä kuva, mikä siitä tulee, että joissakin rikostyypeissä on aika dramaattinenkin ollut toi vähentyminen, esimerkiksi kaupasta varastaminen, toi shoplifting on vähentynyt puoleen suurin piirtein, tai eka on omaisuuden vahingoittaminen, tämän tyyppiset niinku omaisuusrikokset on selkeästi vähentynyt. Sitten myös tappelu tai aseen mukana pitäminen on vähentynyt. Mutta se, mikä oli noussut ainoastaan, niin oli kannabiksen käyttö. Ja sitten tuossa viimeisenä on tuommoinen niinku yhteenlaskettu, että kuinka moni oli syyllistynyt edes johonkin tietyistä rikostyypeistä, niin se oli laskenut hyvin selkeästi. Ensin se oli 92 vuonna 71% ja sitten se oli vain 44% 2013. Ja Turussa on hyvin samantyyppinen kuva. Eli tämmöiset lievemmät omaisuusrikokset on vähentynyt vuosikymmenen kuluessa, jopa niin kuin jonkinlaiset väkivaltarikokset on vähentynyt, mutta sitten huumerikollisuudessa näkyy tuo selkein yleistyminen. Ja huumeiden käytössä, niin kuin se tässä oli mitattu tai kysytty. Ja se, mikä tässä oli mun mielestä mielenkiintoinen yleistulos, oli se, että havaitaan tämmöinen rikollisuuden vähenemiskehitys, ja siitä kansainvälisesti puhutaan nimellä The Crime Drop, ja se kohdistuu etenkin tämmöisiin massarikoksiin, omaisuusrikoksiin, vähän lievempiin, ja samaten väkivallassa. Mutta sitten taas, mikä on niinku se huolestuttavampi puoli tästä tulosta, on se, että on kuitenkin jotain tekoja, jotka ei ole vähentynyt, niinku pahoinpitely, että se on kuitenkin hieman semmoinen niinku vakavampi asia kuin, että ottaa osaa tappeluun vaikka koulun pihalla. Ja se saattaa kertoa nimenomaan siitä, että meillä on kuitenkin sellainen tietty rikoksentekijäporukka, joiden rikollisuus on kyllä aika vakavaa ja on saattanut niin kuin pahentua näiden vuosikymmenen aikana niin kuin sen tietyn ryhmän rikollisuus. Ja se voi myös näkyä niin kuin tuossa huumeiden käytössä. Eli pahoinpitely ja huumeiden käyttö on lisääntynyt, niin kyllä se, että ei voi niin kuin mitenkään hirveän tyytyväinen olla tähän kehitykseen. Että päinvastoin voisi olla jopa niin, että jos rikollisuus on suhteellisen yleistä, mutta myös samalla suhteellisen lievää, niin se on semmoista tietyllä tavalla, niin kuin voi olla jopa normaaliakin, ja varsinkin nuoruudessa osa normaalia kehitystä. Mutta tällainen kehitys, jossa yleisesti ottaen rikollisuus vähenee, mutta sitten ne, jotka tekee rikoksia, niin saattaa tehdä vakavampia tekoja. Niin se on sitten jo paljon hankalampi tilanne niin kuin yhteiskunnallisesti ja kontrollipolitiikan kannalta.
Ja mun mielestä tämä ilmiö on sille ihan mielenkiintoinen. Mä oon tuohon laittanut muutaman tämmöisen selityksen, millä on ajateltu, että voi olla vaikutusta, että rikollisuus on vähentynyt. No yleensäkin se, että nuorilla on nykyään erilaiset elämäntavat kuin ennen, että ei niin paljon hengailla julkisissa tiloissa. Ja sitten se näkyy myös siinä, että nettirikollisuus taas toisaalta on kasvanut, mutta sitä ei tässä tutkimuksessa oikein pystytty tavoittamaan, että sitä ei ollut silloin mukana niissä tutkimuksen alkuvaiheessa vielä. Esimerkiksi kiusaaminen internetin maailmassa, niin se on semmoinen uusi ja nouseva ilmiö, johon tutkijat on alkanut kiinnittää yhä enemmän huomiota, mutta se ei tosiaan näissä tutkimuksissa vielä, esimerkiksi tässäkään vielä näy, ei ole ollut mukana. Ja sitten valvonta on tietyllä tavalla kiristynyt, eikä ole sitten semmoisia pikkukauppoja enää koulureittien varrella, josta olisi helppo käydä harjoittelemassa rajojen rikkomista. Ja sitten kaupassakin on vartijat ja kameravalvonta ja hälytyslaitteet. Ja sitten voidaan ajatella myös, että kulttuuri on hieman muuttunut. Nuorten mielestä voi olla niin kuin hirveän tärkeää, että ei identifioidu minkälaiseksi ongelmanuoreksi. Ja sillä tavalla halutaan sitten varmistaa niin kuin semmoinen hyvä menestyksekäs tulevaisuus. Ja se, mikä tutkimuksellisesti on kiinnostava tämmöisen pohdinnan aihe, on tämmöinen polarisaatiokehitys, josta on jotakin merkkiä myös tässä aikasarjassa. Et varsinkin siinä Turun tutkimuksessa pystyttiin niin kuin tutkimaan sitä, että kuinka paljon tekoja oli per rikoksentekijä. Niin siinä on havaittu, että vaikka rikollisuus yleisesti ottaen vähenee, niin sitten ne, jotka tekee rikoksia, niin heillä oli kuitenkin enemmän tekoja per henkilö. Ja se just voi kertoa semmoista polarisaatio kahtia jakautumiskehityksestä. Ja sitten se on niin kuin mielenkiintoinen kysymys, että miten nämä eri kriminaalipolitiikan mallit voi ottaa haltuun tämmöisen ilmiön, jos yhteiskunnassa tapahtuu, että rikoksen tekijät on yhä niin kuin aktiivisempia rikollisuudessa ja heillä toisaalta on yhä monimutkaisempia ja hankalampia taustatekijöitä. Niin siinä mun mielestä sovittelulla voisi olla kyllä semmoinen niin kuin hyvä rooli, jolla sovittelu pystyy vastaamaan niihin ongelmiin, mitä tämmöisillä perinteisillä kontrollimalleilla on. Eli rankaiseminenhan on edelleenkin se semmoinen kriminaalipolitiikan kova ydin tavallaan, ja varsinkin vankeusrangaistus. Mutta että siinä jos ajatellaan, että miten se pystyy vastaamaan tähän niin kuin polarisaatio-ongelmaan tai tällaisten rikoksentekijöiden tarpeisiin, joilla on hyvin monenlaisia taustaongelmia, niin rankaiseminen ei kuitenkaan heitä kauheasti auta. Se tietysti antaa semmoisen tietynlaisen niin kuin reaktio yhteiskunnalta ja semmoisen viestin, mutta se tulee kyllä aika myöhään. Eikä se viesti välttämättä ole niin kauhean tehokas niin kuin tällainen pedagogisesti ajateltuna. Eli on hirveän tärkeää, että rikoksiin jollain tavalla puututaan, mutta että se tapa, millä puututaan, niin se pitäisi olla sitten järkevä. Eli jos ajatellaan psykologisesta näkökulmasta, niin rankaisemista voidaan aika paljon kritisoida niin kuin yleisesti ottaen. On sanottu, että se ei niin kuin opeta, mitä ihmisen pitäisi tehdä. Se lähinnä opettaa, että mitä olet joskus tehnyt väärin. Ja sitten se ei edistä semmoista niin kuin moraalisen kehityksen, moraalista kehitystä eikä tottelevaisuutta. Et se enemmänkin aiheuttaa sellaisen tietynlaisen vastareaktion helposti. Ja sitten puhutaan tämmöistä rankaisemisen niin kuin loukusta, eli ikinä ei niin kuin sitten saavuteta tarpeeksi ankaria rangaistuksia, kun niihinkin tulee sitten tietyt rajat. Että eihän me voida ihan niin kuin mahdottoman pitkiä vankeusrangaistuksia esimerkiksi määrätä, koska siinä tulee kansan taloudellisia ongelmia, koska vankeus on hirveän kallista ja sitten nämä ihmiset ei sen jälkeen kovinkaan helposti sosiaalistu takaisin yhteiskuntaan ja sitten se myös niin kuin rikkoo heidän ihmisoikeuksia, jos annetaan kohtuuttoman pitkiä vankeusrangaistuksia. Niin siinä joudutaan niin kuin semmoiseen trappiin tavallaan, että se rangaistusten sellainen arvo, kuinka paljon he osoittaa sitä yhteiskunnallista paheksuntaa, niin se ei tavallaan ikinä riitä. Että aina löytyy semmoisia uusia tekoja, jotka ansaitsis enemmän rangaistusta kuin joku toinen. Sitten se johtaa vähän sellaisen tietynlaiseen turhautumiseen ja näkyy siinä, että yleisesti ajatellaan, että kansa aina vaan vaatii kovempia ja kovempia rangaistuksia. Se on semmoinen jatkuva diskurssi, jota käydään, mutta sitten kuitenkin kun asiaa tutkitaan vähän tarkemmin, niin ihmiset kuitenkin pohjimmiltaan haluaa, että rikollisuuteen vastataan sillä tavalla, että se jotenkin auttaa, että se vähentäisi rikoksen tekemistä jatkossa.
Ja sitten jos ajatellaan tätä polarisaatiota, niin ei myöskään, vaikka kuinka kovasti me rangaistaan, niin se ei kuitenkaan niihin ihmisiin vaikuta, joilla ei ole mitään hävittävää elämässä, että joilla on hyvin hankalat elämäolosuhteet. Että sellaisia ihmisiä on hankala pelottaa millään rangaistusuhkalla. Ja sitten monesti tällaiseen retributiiviseen eli rangaistuskeskeisen järjestelmän kuuluu myös asiantuntijakeskeisyys. Siihen ei kuulu minkälainen dialogi, vaan se on enemmän ylhäältä alaspäin tulevaa semmoista muodollista prosessaamista, joka suosi sellaisia lukkiutuneita rooleja, että rikoksen tekijä sitten, hänelle on suotu, on hyvä strategia se, että kiistää vaan kaiken. Ja hän ei myöskään saa semmoista aktiivista roolia. Ja tämmöinen menettely, joka on muodollinen, niin se ei myöskään ole omiaan aikaansaamaan sitoutumista siinä prosessin kohteessa, eli rikoksen tekijässä, vaan hän jää, tai se edistää enemmänkin sitä semmoista huono-osaisen kehitysrataa ja edistää sitä syrjäytymisen kehää, mikä näillä, varsinkin näillä vakavammilla rikoksentekijöillä on alkanut jo hyvin nuorena. Ja millainen on sitten tämä rangaistuskeskeisen systeemin ihmiskuva? Onko se sellainen, joka saa aikaan semmoista positiivista muutosta, toiveikkuutta? Että sanotaan, jos tämä on mielenkiintoinen, kun mä katsoin sivistyssanakirjasta, että mitä tuommoinen repressiivisyys tarkoittaa, kun puhutaan, että rangaistuskeskeinen rikosoikeusjärjestelmä on repressiivistä kontrollia, niin se tarkoittaa kehitystä estävää. Mielestäni se on aika olennaisesti kertoa, että millaisen systeemin kanssa ollaan tekemisissä. Ja sitten se, että rankaiseminen monesti keskittyy vain siihen yksilöön, ei niinkään huomata, että siellä voi olla semmoisia yhteisöllisiä taustatekijöitä sillä rikoksella. Ja sitten ajatellaan kriminologisen tietämyksen perusteella, että perhe on kuitenkin se kaikki tehokkain sosiaalisen kontrollin yksikkö, niin sehän jää kokonaan huomiotta tämmöisessä muodollisessa prosessissa, joka on aivan keskittynyt siihen, että mitä lakia se tietty rikoksentekijä on rikkonut. Ja rangaistuskeskeinen järjestelmä myös viime kädessä sitten on laitoskeskeistä. Ja systeemin kova ydin on vankeusrangaistus, joka rikkoo sosiaalisia normaaleja yhteisöjä. Ja saattaa jopa edistää rikosten tekemistä, koska vankilasta rikoksentekijät verkottuu ja sen jälkeen on sellainen tietty vangin leima sitten kyllä pitkään. Ja vankilasta vapautuminen on kauhean kova haaste kyllä rikoksentekijöille, varsinkin nykyisessä yhteiskunnassa, jossa koulutuksella on aika iso rooli ja kaikilla erityistaidoilla. Että voisitte kysyä, että mitä taitoja siellä vankilassa oikein on saanut vahvistettua. Ja oikeusturvaongelmat, että vankeus, rangaistuskäytännöt vaihtelee kuitenkin. Ja se vankila sinänsä, sitä voidaan pitää tämmöisenä epäinhimillisenä seuraamuksena. Et se on mielenkiintoista, aina kun joku tämmöinen yhteiskunnallinen, vaikka poliitikko tai muu tunnettu henkilö joutuu vankilaan, niin silloin saattaa hetkessä aikaa nousta semmoinen yhteiskunnallinen keskustelu vankeusrangaistuksen haitoista. Niin Kari Uoti lausui tämmöiset, vankila aiheuttaa masennusta. Minkä takia, miten meillä voi olla yhteiskunnassa tämmöinen systeemi, jolla aiheutetaan ihmisille masennusta? Se oli joitakin vuosia sitten. Nyt mun mielestä se oli ihan, ymmärrän tämän pointin kyllä. Ja sitten se, mikä on niin kuin tutkimuksen kannalta, se on aika kriittinen asia, on se, että hirveän hankala on osoittaa tämmöisen vankeusrangaistuksen perustuvan systeemin tehokkuutta. Että onko se, vähentääkö se rikollisuutta, että jotkut kriminologit on sitä mieltä, että se saattaa vaan jopa pahentaa tilannetta. Mutta totta kai kyllä meillä pitää olla jonkinlainen vankeusrangaistussysteemi, mutta sen käyttöala varmaankin voisi aika paljon vähentää. Ja johtopäätös sitten, jos ajatellaan tämmöistä polarisaatiokehitystä yhteiskunnassa, on, että rangaistuskeskeinen oikeus pikemminkin kiihdyttää semmoista kahtia jakautumista voittajiin ja häviäjiin. No sitten toinen tämmöinen tärkeä kriminaalipoliittinen paradigma niin sanotusti on sitten hoito- tai kuntoutussuuntaus, eli rehabilitaatio. Ja siinä on hirveän samantyyppisiä ongelmia kuin rangaistussuuntauksella, mikä on aika mielenkiintoista sinänsä. Mutta tämä on hieman semmoinen toiveikkaampi suuntaus kylläkin jo. Ja nämä jossain määrin myös yhdistyy, eli nykyään vankiloissa on tämmöisiä hoito-ohjelmia, niin ne on tullut yleisemmiksi ja niistä on myös ihan hyviä tuloksia kyllä. Mutta se lähtökohta, että hoitoa saadakseen pitäisi ensin hankkiutua sinne vankilaan, niin se on tietenkin aika surullinen.
Ja erityisesti nykyään puhutaan tämmöistä kognitiivis-behavioraalisista ohjelmista. Mutta todellakin niin rehabilitaatiossa on pohjimmiltaan niin periaatteessa samantyyppisiä ongelmia kuin rangaistussuuntautumisessa. Eli ihmiskuva on semmoinen passiivinen, on hoidon kohde, puhutaan paternalismista, eli suhtaudutaan siihen niin sanottuun hoidokkiin sellainen niin kuin holhoavasti, joka sitten ehkäisee hänen omaan niin kuin vastuuntunnon kehittymistä. Ja myös tässä systeemissä on ehkä hieman hankala saada aikaa sitä sitoutumista, jos se kontrolli perustuu sellaiseen ylhäältä alaspäin tulevan ikään kuin pakolliseen jonkun toimenpiteen kohteeksi alistumiseen. Ja myös tämä suuntautuminen on aika yksilökeskeistä. Eli siinä jätetään semmoinen sosiaalinen konteksti helposti syrjään ja perhettä ei hyödynnetä. Ja myös tässä laitoskeskeisyys on aika isossa roolissa. Ja sitten on tietenkin se tässäkin systeemissä se suuri ongelma, kun sieltä laitoksesta palataan sitten yhteiskuntaan. Niin, ja jos siellä ne olosuhteet ei ole kuitenkaan muuttunut, perhetilanne tai työllisyystilanne tai muut sosiaaliset ympyrät ei ole muuttunut, niin kuinka paljon sitten voidaan olettaa, että se tietty hoitojakso on vaikuttanut. Ja oikeusturvaongelmat tietysti, että toisin kuin rangaistus, niin hoitohan voi olla sellainen seuraamus, josta ei tiedä, että kuinka pitkään se jatkuu. Ja empiirinen tuki tässä on tosiaan hieman valoisampi kuin rangaistuskeskeisessä systeemissä. Eli tietyt hoito-ohjelmat on kyllä tuottanut ihan hyviä tuloksia. Ja nykyään puhutaankin siitä, että something works, koska 70-luvulla oli vallalla tämmöinen nothing works, nihilismi. Ja sitten 2000-luvulle tullessa niin alkoi yleistyä tämmöinen what works -ajattelu, eli että haluttiin niin kuin tutkia empiirisesti, että millaiset ohjelmat saattaa auttaa rikoksentekijöitä. Ja tultiin sitten tulokset, että kyllä jotkut ohjelmat auttavat. Erityisesti tämmöistä kognitiivista behavioraalista on ollut suosittuja. Mutta sitten ikään kuin kolmantena vaihtoehtona on restoratiivinen oikeus näille rangaistus- ja hoitokeskeiselle lähestymistavalle. Ja sitä voidaan suomata, jos halutaan, niin korjaava oikeus, mutta restoratiivinen oikeus on tuommoinen yleinen, mitä käytetään. Ja semmoisia restoratiivisia piirteitä voi olla sitten erilaisissa käytännön ohjelmissa. Ja yksi semmoinen ehkä kaikkein täydellisin restoratiivinen menettely on tämmöinen Uudesta-Seelannista peräisin olema Family Group Conferencing, joka Suomessakin on saanut jonkunlaisen ilmenemismuodon nimellä läheisneuvonpito, mutta se on jäänyt jotenkin aika huonosti tunnetuksi sosiaalityön menetelmäksi, mutta siinä voidaan myös jonkun verran käsitellä niin kuin nuorten tekemiä rikoksia, mutta se ajattelutapa siinä on kokonaisvaltaisempi kuin vaan niin kuin, että keskityttäisiin rikokseen, että otetaan huomioon myös se nuoren sosiaalinen tilanne ja hänen lähipiirinsä mukaan siihen asian käsittelyyn. No mitä restoratiivinen oikeus tarkoittaa? Mä en tiedä, että tämä saattaa olla aika monelle tuttu. Eli restoratiivinen oikeus tarkoittaa yleisesti ottaen sitä, että osapuolet kootaan yhteen, varsinkin se rikoksentekijä ja uhri. Ja siinä apuna on sitten joku neutraali kolmas osapuoli, sovittelija tai koolle kutsuja. Ja mikä se menetelmä restoratiivisessa oikeudessa on, niin se on yleensä juuri se kohtaaminen. Mutta että ihan aina ei sitä kohtaamista tarvitse olla, että yleensäkin, että jos parannetaan vaikkapa rikosuhriasemaa, niin se voi olla, että se edustaa jollakin tavalla restoratiivisen oikeuden ihanteita. Ja uhrin aseman parantaminen on se, mistä restoratiivinen oikeus on saanut alun perin sen motivaationsa. Että voidaan sanoa, että tämmöinen moderni restoratiivinen liike Pohjoismaissa alkoi 70-luvun lopulla Nils Christian mainiosta artikkelista Conflicts as Property. Ja siinä nimenomaan hänellä oli intressinä niin kuin parantaa uhrin asemaa rikosprosessissa. Sitten tämmöinen vaan konteksti, että mihin sovittelu sitten sijoittuu, mille eri elämänalueille, niin voidaan puhua tämmöistä oikeudellisesta megatrendistä jopa nykyään. Eli sovittelu on edistynyt hirveän monella osa-alueella yhtä aikaa, myös Suomessa. Ja Suomen sovittelufoorumi on ollut tässä työssä aika aktiivinen. Mä oon ollut siellä toiminnassa mukana ja seurannut tätä ilolla. Ja koulusovittelu, jos tänään kuullaan, niin on erityisesti yksi semmoinen, josta jo ulkomaillakin kohistaan, että miten mainioita tuloksia on saatu. Ja se on semmoinen, mikä lasten kohdalla tietysti on relevantti toiminta-alue.
Ja myös perheasioita sovitellaan, ja niin kuin puhuin tuon Family Group-konferenssin, kuuluu siihen. Mä nyt lähinnä puhun näistä, mitkä voi olla lapsille ja nuorille relevantteja. Mä oon tämmöinen monikulttuurinen sovittelu ja naapuruussovittelu, joka Suomessakin on ollut erilaisia projekteja. Ja nyt Suomen pakolaisavulla on tällainen melko uusi toimintamuoto, että semmoisille paikkakunnille, joilla on vastaanottokeskuksia, niin sinne on tarjottu sovitteluapua, jolla pystytään sitten lievittämään niitä mahdollisia konflikteja, mitä ilmenee. Ja Suomessa esimerkiksi tämmöinen katusovitteluprojekti, joka nimenomaan kohdistuu lapsiin, esimerkiksi ostoskeskusympäristöissä, jossa pyritään niin kuin mahdollisimman nopeasti puuttumaan niihin mahdollisiin ongelmiin, mitä sieltä tulee, vaikkapa jotain myymälävarkauksia tai muuta häiriökäyttäytymistä. Oikeuslaitoksen puolella sovittelu on aika tärkeässä roolissa, että rikossovittelu, tämmöinen victim offender mediation, otetaan huomioon kyllä siellä rikosprosessissa ja missä vaiheessa tahansa rikosoikeusprosessia sitä voidaan niin kuin hyödyntää. Ja Suomessahan on ollut tämmöinen jälkisovitteluhankekin, josta oli juuri äskettäin loppuseminaari, eli myös vankilassa voidaan sovitella vakavia rikoksia. Että tämä on kyllä aika iso toiminta-alue. Ja myös sitten erilaisia riitoja nykyään sovitellaan tuomioistuimessa yhä enemmän. Eli tuomioistuiminkin sovittelu on tullut kyllä melkoisella rytinällä. Varsinkin tietyt käräjäoikeudet, niin kuin Espoo ja Oulu, on ollut siinä hyvin aktiivisia. Sovittelulaista sitten jotakin. Ihan tämmöisiä tärkeimpiä asioita, mitkä koskee lapsia ja nuoria. Että sehän täytyy muistaa, että se ei kauhean tiukasti rajaa sovittelun alaa, että ainoastaan pitää edellyttää osapuolilta, että he pystyvät ymmärtämään sovittelua ja siinä tehtävien ratkaisujen merkityksiä. Sen takia tietysti pitää niin kuin miettiä lasten kohdalla, että onko heillä sitä ymmärryskykyä. Ja se pitää ottaa huomioon siinä prosessissa, että semmoisia lapsia tai nuoria, jotka saattaa olla ujoja tai he ei ole tottunut semmoisiin tilanteisiin, joissa heidän pitää keskustella niin kuin vähän tälleen virallisemmin tai aikuisten kanssa, tai jos on vieraita mukana, niin heitä pitäisi niin kuin erityisesti rohkaista. Ja sitten tämmöinen ainoa selkeä sovittelualueen rajaus on, että sovitella ei saa alaikäisen kohdistunutta rikosta, jos uhrilla on jonkunlainen erityisen suojan tarve. Ja lakivaliokunta on määritellyt, että se erityisesti saattaisi koskea vaikka sellaista tilannetta, jossa on kyse seksuaalirikoksesta. Mutta viime kädessä sovittelutoimisto arvioi, että voiko sitä juttua sovitella vai ei. Ja sitten minkä takia sovittelu on sitten suosittu lasten ja nuorten rikoksissa, niin siihen on oikeastaan aika monta syytä. Ja silloin kun sovittelu alkoi Suomessa 80-luvun alkupuolella, 83 muistaakseni Juhari Iivarisen, siinä projektissa oli primusmoottorina, niin se oli sillä tavalla niin kuin helppo markkinoida nimenomaan tällä kärjellä, että lapset ja nuoret. Mutta nyttenhän lasten ja nuorten osuus hieman on vähentynyt ja ajatellaan, että sovittelu sopii myös aikuisten rikoksiin. Mutta aikuisten kohdalla ei ole enää niin toiveikkaita, että ehkä se on vähän hankalampi sitten ollut markkinoida niin kuin semmoisena interventiona heille. Että lasten kohdalla ajatellaan, että rikokset johtuu kypsymättömyydestä, heille pitää antaa uusi tilaisuus ja heille voidaan vielä opettaa niin kuin käyttäytymissääntöjä paljon helpommin kuin aikuisille, jotka saattaa olla jo urautuneita siihen rikollisuuteen. Ja sitten on myös tämmöinen niin kuin ihmisoikeusnäkökulma, että lapsia ei oikeusvaltiossa pitäisi rangaista. Ja sitten on myös tämmöinen niin kuin pedagoginen näkökulma, että lapsi erityisesti siinä sovittelutilanteessa helposti oppii ne konkreettiset seuraukset, joita hänen teostaan on ollut. Ja sovittelu myös antaa lapselle mahdollisuuden opetella vastuunottoa. Että kyllä siinä aika monta tämmöistä hyvää syytä on, että miksi lapsille pitäisi sovittelua tarjota. Ja sitten vielä tämä nopeusargumentti. Niin ja sitten vielä tuo eka kohta, mitä mä oon tuohon laittanut. Että varmaankin on niin, että tämmöinen virallinen järjestelmä ei koe niin uhkaavaksi, jos lasten kohdalla sovittelua harrastetaan. Että semmoistakin argumenttia on kuultu, että vakavia rikoksia ei pitäisi niin paljon sovitella, koska se saattaa jollakin tavalla horjuttaa rikosoikeusjärjestelmän uskottavuutta. Mutta se on vähän semmoinen tutkijan näkökulmasta erikoinen tai hieman jopa hatarilla pohjalla oleva väite. Ja sitten sovittelu voi olla myös, se voidaan niinku ajatella tämmöisenä ihmisoikeuskysymyksenä myös, että lapsille ihan jo meidän perustuslain mukaan pitää antaa
mahdollisuus vaikuttaa itseään koskeviin asioihin ja heitä pitäisi kohdella tasa-arvoisesti yksilöinä. Et voidaan ihan tämmöisiä argumentteja löytää sovittelutueksi, varsinkin lasten kohdalla. Se, mitä rikoksia nyt sovitellaan, niin THL julkaisee todella hyödyllistä sellaista raporttia aina, jossa kerrotaan tilastofaktoja sovittelun yleisyydestä. Ja sieltä näkyy esimerkiksi, mitä rikoslajeja sovitellaan. Ja kyllä se kuva edelleenkin on se, että siellä ei ihan kauhean vakavia rikoksia ole kovin paljon. Vaikkakin väkivaltarikoksia on noin puolet. Et kyllähän ne on niinku vakavia, varsinkin lähisuuden väkivalta. Niiden osuus on jopa yllättävänkin iso, kun ottaa huomioon, kuinka paljon sitä aina välillä säännöllisesti kritisoidaan. Mutta tälleen tutkijan näkökulmasta ajattelisin, että sovittelulla on isompikin potentiaali ja varmaan paljon enemmänkin juttuja voitaisiin sovitella, mutta nythän jo Suomessa soviteltava juttumäärä on aika iso, ymmärtääkseni niin kuin kansainvälisesti vertailtuna, että noin 12 500 tapausta vuonna 2015. Mutta sitten taas toisaalta, jos ajatellaan kaikkia rikoslakirikoksia, niin se on vain muutamia prosentteja, hieman alle 3%. Mutta eihän kaikki rikokset sovikaan niin hyvin sovitteluun. Esimerkiksi sellaista rikoksista, joilla ei ole selkeää ulkopuolista uhria, vaikka liikenteen vaarantaminen tai huumeiden käyttö esimerkkeinä. Sitten jotain restauratiivisen oikeuden arvoista, miten ne erityisesti sopii niin kuin lasten ja nuorten sovittelun kanssa yhteen. Niin yksi semmoinen kaikkein keskeisin on se, että osapuolille annetaan valtaa ja ne tuodaan ne osapuolet sen prosessin keskiöön. Ja mun mielestä tämä on niin kuin lapsille ja nuorille varsinkin, jos heille osoitetaan, että he on tärkeitä ja he saa itse osallistua niitä omia asioittensa hoitamiseen. Se on nähty tuossa erityisen hyvin tuossa koulusovittelualueella, että mikä potentiaali lapsissa ja nuorissa on, kun heille annetaan niin kuin mahdollisuus ottaa vastuuta ja käsitellä niitä omia asioita. Et se on niin kuin yleisestikin sovitteluliikkeen semmoinen kantava ajatus, että ihmisille pitää antaa enemmän valtaa hoitaa omia asioitaan. Ja niin se kyllä lapsiin sopii erityisen hyvin. Ja sitten kun puhutaan tämmöistä niin kuin syrjäytymisestä yhteiskunnallisena ongelmana, niin kyllähän tämmöinen niin kuin tietty osallisuuden tarjoaminen, tämmöinen niin kuin metodi, joka antaa nimenomaan sitä osallisuutta, niin on niin kuin erittäin hyvä vasta lääke syrjäytymiskehitykselle. Ja sitten kuten sanoin, niin kuitenkin sovittelija siellä on turvaamassa, jos ajatellaan tämmöistä rikossovittelua, niin että se sovittelu sujuu sillä tavalla, että siellä ei tapahdu mitään niin kuin räikeitä oikeudenloukkauksia tai ne heikompi osapuoli, kun lain näkökulmastahan ajatellaan, että lapsi on sellainen, jota pitää suojella, niin kyllä siellä sovittelussa sitten tämmöinen heikomman suoja toteutuu sitä kautta, että sovittelija huolehtii, että keskustelu on turvallista ja pysyy asiallisena ja ne sopimukset, mitä tehdään, niin ne on kohtuullisia. Mutta se on niin kuin hirveän tärkeää, että lapset saa sen aktiivisen roolin. Et kun mä olen tuolla Turussa ollut mukana semmoisessa tutkimushankkeessa, jossa seurattiin sovittelumenettelyä käytännössä, niin siellä havaittiin, että jos aikuisia oli mukana niin lasten ja nuorten sovitteluissa, niin helposti saattoi käydä niin, että aikuiset vähän liikaa rupesi juttelemaan. Et siinä pitäisi sovittelijan sitten huolehtia siitä, että lapset ja ne itse asianosaiset on siinä prosessin keskiössä aktiivisina osapuolina. Tämmöistä samaa viestiä on tullut kyllä muistakin tutkimuksista. Sitten vahinkojen korjaaminen on tosi tärkeä asia. Mä en käsittele näitä kaikkia kalvoja, kun mä vähän tätä mun aikataulua tässä suunnittelen samalla. Mä otan vaan täältä tärkeimpiä asioita. Eli tämmöinen niin kuin vastuunoton näkökulma on tärkeä restauratiivisessa oikeudessa. Ja se on niin kuin tosi tärkeä myös lasten ja nuorten rikoksissa, että he pystyvät aktiivisesti niin kuin jotenkin korjaamaan sen oman tekoonsa. Että se on lasten kehitykselle kyllä semmoinen aika hyvä niin kuin kehitystä eteenpäin vievä voima, joka antaa lapsille uskoa, että heillä on niin kuin itse mahdollisuutta vaikuttaa asioihin, että he ei ole semmoisia passiivisia, vaan kuuntelijoita. Että se auttaa heitä myös niin kuin rakentaa sitä semmoista prososiaalisempaa minäkuvaa. Ja he pääsee niin kuin yli siitä tekemästään tyhmyydestä. Ja sitten sovittelussa voidaan ottaa myös huomioon niitä semmoisia taustatekijöitä, mitkä on vaikeita
lapsen elämässä rikoksen tekijänä tai uhrina. Mutta se ei niinku estä sitä, ettei lapselta sitten edellytetä, että hänen pitää jollakin tavalla hyvittää ja korjata ne aiheuttamansa ongelmat toisille ihmisille. Ja sovittelussa on semmoisia tiettyjä psykologisia elementtejä, jotka erityisen hyvin tukee sitä vastuuttamista. Et yleensäkin se, että sovittelu on vapaaehtoista, niin se on lapsille aika tärkeää. Et siellä Turussakin oli sellainen tapaus, että lapsi tai nuori tuli sovitteluun kauhean uhmakkaana eikä ollut niin kuin yhtään mukana siinä. Niin sitten sovittelija sanoi, että jos ei, niin kuin hän ei halua sovitella, niin sovittelusta voi lähteä kyllä pois. Ja se lapsi oli niin kuin aluksi, että hän lähtee täältä pois. Mutta sitten kun hän kuuli tämän, että se onkin vapaaehtoista, niin sitten oli niin kuin ihan erilainen mentaliteetti sitten sen jälkeen. Ja hän jäi sinne sovitteluun ja motivoitu siitä sitten sitä kautta. Se oli semmoinen konkreettinen esimerkki tuosta, että vapaaehtoisuudella on niin kuin tärkeä voima. Ja sitten kun on tutkittu rikoksentekijöitä kriminologiassa, niin on havaittu, että se mikä heitä niin kuin helpottaa tekemään rikoksia ja samalla pitämään semmoisen kohtuullisen järkevän minänkuvan, on se, että he pystyvät jotenkin selittelemään niitä tekoja. Ja yksi on se, että se teko ei aiheuta vahinkoa kellekään. Ja se tietysti nuorisorikollisuudessa voi tulla useinkin esiin, kun nuoret ei välttämättä ymmärrä vielä, että jos kaupasta varastaa, niin joku siitä kuitenkin kärsii. Tai jos vaikka maalaa jotakin junan vaunua, niin joku sen kuitenkin joutuu sitten korjaamaan. Niin siellä sovittelussa, kun tällainen henkilö sitten näkee ihan sen uhrin silmästä silmään ja kuulee ne vaikeudet, mitä uhrille on aiheutunut, niin se on kyllä semmoinen todella sellainen niin kuin psykologinen mekanismi, jolla se vastuu saadaan kyllä aika lailla selkiytettyä. Ja sitten puhutaan tämmöistä tuomitsijoiden tuomitseminen. Lapset voi ajatella, että ne säännöt on vain jonkun kaukaisen tahon tekemiä ja ne ei häntä koske. Tai että ne säännöt on jotenkin vaikeita tai epäreiluja. Mutta sitten siellä sovittelussa kuitenkin pystytään selittämään, että minkä takia ne säännöt on olemassa. Ja minkä takia ne säännöt on tärkeitä sille yhteisölle, missä myös tämä rikoksen tekijä elää, niin sitten se viesti menee niin kuin helpommin perille. Ja sitten yksi myös on sellainen, mikä on havaittu, että rikoksentekijät saattaa vedota johonkin oman semmoisen vertaisryhmänsä normeihin. Että he on kuitenkin, vaikkapa jos ajatellaan nuorisorikollisuutta, niin suosittuja siellä oman vertaisryhmänsä keskuudessa. Mutta siinä niin saattaa olla hyödyllinen esimerkiksi sellainen vähän laajempi sovittelumenettely, johon voitaisiin ottaa mukaan sit sitä vertaisryhmää ja sitä käsitellä siinä ryhmässä. Että tämmöisiä on niin kuin Norjassakin semmoinen kuin Sturmöötte. Ja, tai Suomesta katusovittelu, jotka jossain määrin voi ehkä tällaisiin ryhmäilmiöihin päästä käsiksi. Sitten myös yksi tekijä, mikä auttaa sitä vastuuttamista, on se, että ehkäistää vastareaktiota. Eli vastareaktiohan saattaa erityisesti syntyä tämmöisessä muodollisessa prosessissa, joka perustuu tämmöiseen saarnaamiseen ja nuorelle jää sitä paha mieli ja hänelle jää semmoinen olo, että hän on paha ihminen, niin silloin se ei niin kuin parana hänen semmoista niin kuin positiivista minäkuvaansa ja motivaatiota välttää rikoksen tekemistä tai niin kuin kykyä päästä pois siitä sellaista rikoksentekijän roolista. Ja miten se sovittelussa sitten voidaan tämmöinen niin kuin moite, koska kyllähän niin kuin rikosasioissa kuitenkin se yhteiskunnallinen moite pitää jotenkin varmistaa, että se on se elementti siellä, semmoinen tietty moraalinen komponentti. Niin yleensä rikoksentekijä itsekin tajuaa, että on tullut töpättyä. Ja sovittelussa, kun kuulee sen uhrin kertomuksen, niin se sitä kautta tulee tosi vahvasti yleensä kyllä niin kuin tajuttua. Mutta että meillä voi olla sitten osa rikoksentekijöistä, joilla on semmoinen vahvempi antisosiaalisuus heidän persoonassa ja he ei sitten välttämättä ymmärrä sitä, että ovat tehneet väärin, niin semmoisissa tapauksissa ainoastaan uhrin niin kuin oikeuksien takia olisi hyvä tuoda ilmi semmoinen tai tuoda esiin semmoinen suorempi paheksunta. Mutta yleensä tämmöinen epäsuora paheksunnan ilmaiseminen on paljon tehokkaampaa. Ja tehokkaan tapa siihen on nimenomaan sen uhrin kertomuksen kautta ja muiden läheisten kertomuksien kautta, kun ne kertoo millä tavalla se rikos on aiheuttanut vahinkoa ja murhetta. Puhutaan tämmöistä yhteiskunnallisesta judosta, että pitää olla vähän niin kuin ovelampi siinä vuorovaikutuksessa ja varsinkin lasten ja nuorten kanssa. Että semmoinen suora kieltäminen ja toruminen niin ei välttämättä ole sitä kaikkea tehokkaan. Että lapsilla ja nuorilla on kuitenkin tarve tehdä kaikenlaista. Heillä on paljon energiaa, mutta
Kysymys on, että miten tämmöinen rakentava sosiaalinen kontrolli voisi ohjata sen energian rakentamiin päämääriin. Ja miten restauratiivista menettelyä on analysoitu tutkimuksessa, niin sitä on puhuttu, että siinä pitäisi olla tavoitteena semmoinen reintegratiivinen seremonia, joka parhaimmillaan voi toteutua, jos sovittelu on toteutettu hyvin. Ja se tarkoittaa sitä, että se rikoksentekijä on sen menettelyn jälkeen niin kuin lähempänä normaalia yhteiskuntaa kuin ennen sitä. Ja siinä niin kuin vastapuolina on semmoinen menettely, joka on yleistä tämmöisessä muodollisessa rangaistuskeskeisessä menettelyssä, jonka tuloksena se rikoksentekijä voi olla jopa niin kuin kauempana normaali yhteiskunnasta. Niin kuin siinä voi toteutua semmoinen syrjäytymisen kehä. Ja siihen liittyy semmoinen, no nuolet on mennyt vähän väärin, että ne pitäisi olla vaakatasossa. Eli restauratiivisen ajattelun kuuluu hirveän olennaisesti se, että se teko niin kuin hylätään. Ja sekin parhaiten tapahtuu sille epäsuorasti. Mutta se kuitenkin tehdään niin kuin psykologisesti selväksi, että teko oli väärä. Mutta yhtä selväksi sitten, ja ehkä jopa tärkeämpää on se, että tehdään selväksi, että rikoksen tekijää niin kuin ihmisenä ei hylätä, vaan päinvastoin hänet pyritään niin kuin sen jälkeen, kun hän on myöntänyt tekonsa ja sen hyvittänyt, niin hän on sitten ihan tasavertainen yhteisön jäsen. Mä katson tästä, mitä mä vielä ottaisin tähän loppupuolelle. Eli yksi tärkeä juttu restauratiivisessa oikeudessa on, että ihmiset saa puhua omiin sanoin. Ja se on varsinkin lasten ja nuorten kohdalla erittäin tärkeää, koska heille on tämmöinen aikuisten maailma, mikä siellä sovittelussa tai tuomioistuimessa tapahtuu, niin on helposti hyvin vieras. Mutta on niin kuin sen pedagogisen näkökulman kannalta tosi tärkeää, että he ymmärtää, mitä siellä sovittelussa puhutaan. Ja sitä kautta se myös se heidän sitoutumisen aste nousee. Sitä on myös mielenkiintoinen pointti restauratiivisessa oikeudessa, että siellä pyritään niin kuin ottamaan tämmöiset tunnereaktiot huomioon ja ne sallitaan ja niitä jopa rohkaistaan. Ja semmoinen niin kuin tietty tämmöinen niin kuin tunneälykkyys voi olla jopa niin kuin hyvän sovittelijan semmoinen ammattitaidon osa. Et sen takia oli mielenkiintoista, taisi eilen just aamulla kuuntelin radiouutisia, niin oli puhetta, että minkälainen on hyvä tuomari tai hyvä asianajaja. Käräjäkonkarit kertovat siellä. Turun Laamanni kertoi tämmöisen, että tunteellinen tuomari on yhtä hirvittävä tapaus kuin juoppokirurgi. Se oli mun mielestä aika hyvä semmoinen niinku vastakohta sille, että miten sovittelussa taas niinku tunteet voidaan ottaa mukaan siihen asian käsittelyyn. Ne on osa ammattitaitoa, mutta tuomioistuimessa vallitsee ilmeisesti tämmöinen hyvin lakoninen tapa niinku pyrkiä estämään niinku tunteiden ilmaisu, mikä ei kuitenkaan onnistu. Silloin kun mä olen itse ollut tuomioistuimessa yhtä nuorisorikollista puolustamassa, niin ei se tuomioistuin, tuomari ja lautamiehet, eivät he niin kuin ilmaisseet minkälaisia tunteita mitenkään suoraan, mutta kyllä he tuhahtelivat siellä, muljauttelivat silmiään aina kun me esitettiin jotain, että se on niin kuin aika niin kuin turmiollista, että jos pyritään kieltämään tämä niin kuin tunteiden osuus. Sitten niitä ilmaistaan helposti jotenkin sille piilevästi ja kuitenkin ne ei vaikuttaa siihen viestiin, minkä osapuolet saa, koska ihmisen viestinnästähän vaan hirveän pieni osa on niin kuin sellaista tietoista tai verbaalista. Ja tämmöinen oppimisnäkökulma on sovittelussa hyvin tärkeä ja lapsien näkökulmasta varsinkin. Ja tuosta voisi ottaa yhden tämmöisen esimerkin tuossa viimeisellä rivillä, on toi työkorvaukset, että niitähän aika vähän suomalaisessa sovittelussa käytetään. Eikä uhreilla tai niin uhriosapuolella ei yleensä välttämättä olekaan mitään sellaista työtä, mitä hän voisi tarjota. Mutta että sitä voisi jotenkin yrittää miettiä, että miten niitä saisi kehitettyä. Ossi Eskelinenhän on Suomessa tutkinut lasten ja nuorten sovittelua, että erityisesti alle 15-vuotiaiden tapauksissa. Siellä oli vaan tuommoinen havainnollinen esimerkki, että mikä oli sovittelun hyöty rikoksentekijälle. Niin opin tekemään lumityöt. No miten pitkään mä voin puhua? Miten pitkään mulla jäljellä? No nyt on 11 annan vuoroa. Joo, 11. Okei, hyvä. Joo.
Ja yhteisöllisyys on sellainen elementti, mitä yhä enemmän korostetaan restoratiivisessa kirjallisuudessa. Ja se tulee esiin erityisesti siinä läheisneuvonpitomenettelyssä tai family group conferencing -menettelyssä, joka on tuosta lyhennetty FGC. Ja nuorelle voi olla niinku hyödyllistä hänen niinku kehittymisen kannalta ja sen kannalta, että hän pääsee pois rikollisuudesta. Että on, että se lähipiiri tulee niinku tietoiseksi siitä, että millaisia ongelmia nuorella on. Ja he voi kuitenkin parhaiten auttaa ja tukea ja kontrolloida myös tätä nuorta. Et sovitteluhan kuuluu kyllä semmoinen moraalinen puoli. Että sehän on aika semmoista tiukkaa lähiyhteisön kontrollia. Mutta että täytyy muistaa, että kyllä rikoksista aina pitää jonkunlainen kontrolli niin kuin seurata. Ja ihmisillä on tietty vastuu heidän tekemisistään. Että kyllä se kuitenkin on semmoinen demokraattisempi ja kohtuullisempi, inhimillisempi tapa vastata rikoksiin kuin tuollainen muodollinen prosessi. Tukihenkilöistä sitten sen verran, että joissakin tutkimuksissa on havaittu, että he on tosiaan ollut liikaa äänessä, niin se on tuossa vaan niin kuin mainittu, että se on tärkeä siinä muistaa. Tästä mä en puhu. Ja sitten tämmöinen niin kuin, tavallaan tämä viimeinen isompi teema on tämä hoitoon ohjaus. Eli voidaan ajatella, että restoratiivisen oikeuden pitäisi erityisesti tehdä yhteistyötä tämän rehabilitatiivisen suuntauksen kanssa, koska sieltä on saatu, siihen niin kuin sisältyy sellainen tietty positiivinen aspekti, että uskotaan siihen ihmisen kehityskelpoisuuteen ja on myös niin kuin tiettyjä semmoisia empiirisiä löydöksiä havaittu, jotka tukee, että sitä voi seurata jotain hyviä asioita. Et sehän tässä restoratiivisessa oikeudessa yleisesti ottaen on niinku palkitsevaa, että sitä niinku voidaan tutkia, että miten se restoratiivinen oikeus vaikuttaa. Ja sitten on saatu kautta linjan kaikissa eri tutkimuksissa niinku hirveän positiivisia löydöksiä. Et eihän kaikissa tapauksissa sovittelu ole mikään semmoinen avain onneen. Et jotkut on semmoisia hankalampia tapauksia. Mutta se ei tarkoita, etteikö tämä silti olisi niinku parempi tapa kuin rangaistuskeskeinen oikeus tai hoitokeskeinen oikeus yksinään. Ja ajatellaan, että varsinkin jos restoratiivinen oikeus tekee rehabilitaation kanssa yhteistyötä, niin se on tehokkaampaa kuin että jos nämä toimisivat yksinään. Et varsinkin niissä tapauksissa, joissa havaitaan, että siellä on niinku selkeitä ongelmia siellä rikoksentekijällä. Ja yhtä lailla myös uhrilla, että jos havaitaan, että uhri tarvitsee apua, niin silloin olisi hyvä, jos siihen jotenkin se voisi toimia semmoisena katsastuspisteenä, niin kuin eri tutkijat on ehdottanut. Ja se olisi semmoinen yksi tapa, jolla saadaan yhteys tällaisiin ihmisiin, jotka mahdollisesti tarvitsisivat lisää apua. Et sovittelu sinänsä, sehän ei ole semmoista kuntoutusta tai terapiaa, että se on vain niin kuin yksi menetelmä, jota voidaan täydentää näillä muilla varsinaisilla rehabilitatiivisilla komponenteilla. Joo, eli tämmöinen tämä katsastuspisteajattelu, se on eri tutkijat on siitä puhunut. Ja myös se tulee sovittelulaista. Sovittelijan tehtäviin kuuluu itse asiassa antaa osapuolille tietoa saatavissa olevista palveluista. Ja myös sovittelijan opas kertoo, että lasten ja nuorten sovittelussa varsinkin niin tämmöinen yhteistyövelvollisuus tulee esiin sovittelun ja muiden viranomaisten välillä. Ja sovittelua voidaan myös ajatella tämmöisen varhaisen puuttumisen välineenä. Että sehän näistä eri tutkimuksista tulee esiin. Kuten tuossa alkupuolella juttelin niistä kriminologisista pitkittäistutkimuksista, eli hyvin nuorenakin jo voidaan havaita tiettyjä tämmöisiä ennusmerkkejä, jotka voi toimia semmoisena punaisena lippuna tai semmoisena hälytysmerkkinä. Ja sovittelutyyppiset menettelyt nimenomaan sopii käytettäväksi varhain ja ne mahdollistaa semmoisen niin kuin nopean puuttumisen ongelmiin. Ja tuossa on mahko se juttu. Sitten on niin kuin tutkijat ehdottanut, että itse asiassa sovittelu pitäisi olla sellainen oletusarvo, että jos se ei ole, jos se on sellainen tietty projekti, johon ei ole pakko laittaa ketään, niin sitten se riippuu hirveän paljon niistä yksittäisistä virkamiehistä, että ohjataanko sovitteluun. Niin tämmöinen on mun mielestä aika havainnollinen kuvio sitten tästä. Eli restoratiivisen oikeuden pitäisi muodostaa sellainen niin kuin peruslähtökohta, kun on varsinkin kun lapsilla ja nuorilla, ja kyllä niin kuin tutkimusten mukaan myös aikuisten rikollisuudessa sovittelulla on paljon annettavaa. Eli ylipäänsä rikoksissa olisi hyvä ensin miettiä tämmöisiä restoratiivisia menetelmiä. Ja vasta sitten, jos ne ei toimi, niin sitten olisi nämä tämmöiset ikävämmät, repressiivisemmät kontrollikeinot. Ja kuten sanoin, niin restoratiivinen oikeus sitten parhaiten toimii, jos siinä otetaan huomioon ne tietyt muut palvelutarpeet, joita osapuolilla saattaa olla. Sitten muutama sana vielä uusintarikollisuudesta.
Niin itse asiassa nämä tämmöiset restauratiiviset periaatteet, mitä tässä olen esitellyt, niin on hirveän tärkeää siihen, että miten saadaan aikaan sitä sitoutumista, tyytyväisyyttä siihen prosessiin. Ja jos ne niin kuin toteutuu, niin sitten se uusimisriskikin vähenee. Ja tästä on mielenkiintoinen tulos tuolta uudesta Seelannista. Maxwell ja Morris on tutkinut sitä ja havainnut, että millaisen sovittelun jälkeen se uusimisriski on pienempi. Niin silloin, jos rikoksentekijä tapaa uhrin, hänessä havaitaan katumusta, hänessä havaitaan, että hänen saadaan niin kuin yhteys, että hän huomaa, että on tehnyt väärin ja hän pyrkii korvaamaan. Et tietysti semmoiset prosessipiirteet vaikuttaa. Eli jos se teki prosessia hänelle mieleen ja sitten jos se päättyy semmoiseen reintegraatioon, eli hänelle osoitetaan, että hän on hyvä ihminen. Ja sitten jos myös tarvittaessa on se rehabilitatiivinen elementti mukana, eli esimerkiksi jos rikoksentekijällä on oppimisvaikeuksia tai päihdeongelma, niin totta kai jos niitä ei huomioida, niin kyllä se menestyminen on silloin niin kuin vähemmän todennäköistä. Ja sitten taas uusimisriski on korkeampi, jos rikoksentekijä tuntee häpeää, mutta ei katumusta. Että jos lapselle jää sellainen olo, että hän on huono ihminen, ja jos siellä mukana on vanhempia, jos heille jää sellainen olo, että he ovat huonoja vanhempia. Ja sitten jos sovittelijat ei ole tarpeeksi rohkaissut osapuolia ilmaisemaan itseään, niin tämmöiset on yhteydessä semmoiseen huonompaan tehoon. Eli sovittelun jälkeen saattaa tulla uusia ongelmia. Tästä mainitsin tästä Eskelisen tutkimuksesta. Niin, eli jos nämä lasten ja nuorten rikosten sovitteluasiat kiinnostaa, se on 2005 ilmestynyt. Mutta siinä niin ne sovittelujutut on semmoisia, että ne ei ihan niin helposti vanhene. Vaikka tuossa tietysti on lainsäädäntö muuttunut sen jälkeen, mutta kuitenkin ne tietyt perusperiaatteet ja peruslöydökset aika samantyyppisiä eri aikoina tehdyissä tutkimuksissa. Niin se on niin tämän aihepiirin kannalta kiinnostavaa. Niin yksi, mikä hänellä oli se keskeinen juttu, keskeinen löydös, oli se, että siellä on todella siellä sovittelussa niin erilaisia lapsia. Että jotkut on sellaisia, jotka ei ole niin syvällä rikollisuudessa, niin heihin ei sitten ole mitään syytä, mitään kauhean niin raskaita prosesseja. Että sovittelukin voi jossain tapauksessa olla jopa liian raskas menettely. Siellä, ja se ei ainakaan saisi olla mitään sellaista sormenheristelyä niin muutenkaan. Ja sitten taas, jos siellä on niitä moniongelmaisia lapsia, niin sovittelu ei heihin välttämättä auta. Mutta silloin, jos pitäisi olla tämä tarkistuspisteajattelu. Tuosta mä en sano mitään. Mulla on sitten vaan ihan tämä, te voitte itse lukea lain, mutta tämä. Niin sitten vielä lopulliset johtopäätökset. Eli sovittelusta on saatu kautta linjan hirveän hyviä tuloksia. Ja voidaan puhua niin kuin monella eri osa-alueella. Jopa niin kuin oikeustieteellisesti, niin kuin tiedeyhteisössäkin on havaittu. Että se on todella tämmöinen megatrendi nyt meneillään. Ja nyt mun mielestä ei enää tarvitse problematisoida, että onko se tehokas tai onko se hyvä menetelmä, vaan nyt pitäisi vaan laajentaa sen käyttöalaa ja kehittää sitä menetelmää vielä. Niin kuin se voisi olla vähän erilainen erilaisissa jutuissa. Että jos on semmoisia hankalampia juttuja, jos on paljon semmoisia taustaprobleemia, niin silloin voi olla niin kuin semmoinen isompi prosessi, jossa on pidemmälle koulutettuja sovittelijoita. Mutta sitten kyllä tämmöisellä vapaaehtoissovittelullakin on varmasti roolinsa, että monet jututhan on semmoisia, että ne kyllä silläkin tavalla niin kuin hyvin tulee hoidettua. Ja olisi tärkeää, että kansalaisille olisi semmoinen matala kynnys turvautua niin sovittelupalveluihin, että sitä varmaan voisi vielä kehittää. Että mä olin käymässä juuri tuolla Albaniassa ja kehitin sovittelujärjestelmää siellä tai arvioon, koska Albania on hakenut EU-jäsenyyttä. Liittyy sellaiseen projektiin, niin se mikä oli kaikkein positiivisinta siellä ehkä huomata oli, että siellä oli perustettu semmoinen klinikka, legal clinic, oikeusministeriön ovelle oikein semmoinen oma eri ovensa, jossa oli sitten myös sovittelun niin kuin edustaja paikalla, että ihminen kun hänellä oli joku oikeudellinen ongelma tai konflikti, hän pystyi menemään sinne klinikalle hyvin matalalla kynnyksellä ja siellä sitten sai semmoista alustavaa tietoa niistä keinoista, millä pystyy sitten menemään eteenpäin siinä asiassa. Kiitos. Kiitoksia, Henrik. Tulipa paljon asiaa ja rohkaisevaa asiaa sovittelusta. Nyt meillä ehkä voisi olla yksi kysymys, jos on ihan akuutti kysymys, niin Henrikille, ja sen on esittää Mika Koskinen. Joo, kiitos.
30 vuotta on tehnyt alkoholisairauksen tutkimusyksikössä töitä aktiivisesti ja seurannut sitä, niin tämä rehabilitaation yhteys siinä pitäisi olla nyt sellainen, että kun se on ihan happoteräsyhteys sille fyysiselle tekijälle siinä ihmisessä, se alkoholin käyttö, niin miksei niitä pystytä jollain tavalla nyt sitten paremmin ohjaamaan. Eli kysymys sulle siinä Fingrimeissa, niin kuinka paljon siinä oli alkoholin käyttäjiä siinä aineistossa? Onko sulla semmoista? Joo, siis kuten sanoin, niin siinä oli sitä tiedonkeruuta 8-vuotiaana ja 18-vuotiaana ja sitten aikuisena niistä psykiatrisista diagnooseista, niin se tuli siinä 18 vuoden tiedonkeruussa nämä päihteet hyvin selkeästi esille. Ja ne muodosti niin kuin kaikkein vahvimman yhteyden rikoskäyttäytymiseen. Ja se mikä oli yllättävää, niin erityisesti tupakka. se ehkä kertoo semmoista tietystä persoonasta. Että tarvii sitten, että on niinku semmoista levottomuutta ja tupakka saattaa jotenkin olla semmoinen itsehoitoväline jopa. Ja tai osa semmoista yleistä antisosiaalista elämää. Ja sitten myös niinku tämmöinen humalajuominen tuli esiän. Ja sitten näissä aikuisiän psykiatrisissa diagnooseissa niin päihdehäiriö oli yksi vahvimmista rikollisuuden tämmöistä korrelaateista. Eli kyllä siis Suomessahan se nyt on pitkään tiedetty, että rikollisuusongelma on pitkälti sama kuin päihdeongelma. Ja taitaa näkyä sovittelussakin, että usein ne asiat, jotka tulee sovitteluun, niin siellä on mukana molemmilla osapuolilla alkoholin käyttö. No niin, Henrik, sä tiedät, että sovittelussa usein keitetään kahvit ja aukaistaan vuoropuhelu ja small talk kahvikupin kanssa, niin me halutaan muistaa sua THL-mukilla. Että sä muistat, että ensin juodaan kahvit ja sitten ruvetaan vuoropuheluun. Kiitos. Ole hyvä.